Joo, eli mä ajattelin nyt näyttää millä mä teen näitä refuputkia. Monet on sitä varmaan miettinyt ja osa on sen tiennytkin ja jotkut tekee näitä varmaan fiksumminkin, mutta tällä ei mä näitä on tehnyt. Eli mä oon täällä ruokaöljyä maaliämpärissä. Siinä on tommonen halpa Kiinan hellalevy alla. Ja mä lämmitän sen noin 140 asteeseen sillä, että tää on tää viemäriputki menee ihan pletkuks. Ja toi. Sitten mulla on tämmönen hieno vanhasta boksista tehty prässi, missä mulla on tunkki välissä. Tämä pyöritän akkukoneella ja painan ne sorvattuun muottiin noin töttöröt. Niistä tulee ihan hyvin. Mä voisin näyttää yhden puristuksen tästä. Mä pannaan kamera tuohon. Tollai. Kun viedät tää kamera vähän lähemmäs oikein. Tuosta toi putki ei lämpiä tuo liikaa, kun se on täysillä. Sekään me saadaan se näkyy hyvin. Kai tuosta. Sen verran näkyy. Ehkäpä. Jos se makaa. Tää on päivän eka yritys, eli tää menee todennäköisesti vituiksi. Tää on aina pientä hieno sääntö tää tuu. Täytyy varoa, ettei purista liikaa, ettei lähde repee. Jos se on liian lämmin, niin silloinkin se repee tosi herkästi. Ja liian viileä myös. Mennään pikkusen liikaa öljyä siellä. Mutta tää nähdy mulle kelpaa. Ja riittävästi. Pistää tuosta valo päälle ja katsotaan miltä se näyttää. Joo, eli mä teen nyt itselle vaan tötöröputkia, niin en mä tarvi suoraan yhtään, niin mä kokeilen tätä mun erinomaista muottia. Kaseelle mulla on sitten muovista sorvattu muotti. Sillä tulee ihan hyvää jälkeä jo. Mä katsoin, jos mä kerkeen niitäkin tekemään tänään. Voin siitäkin näyttää puristuksen sitten eriksensä, mut juu. Tohon jäi vähän pykälä, mulla on se pikkusen liikaa öljyä. Tai ehkä lämpestää putki hiukan liikaa siellä jo. Nyt oli pieni pykämä tohon, mutta ei se tuo sisäpuolella se enää näy niin paljon. Ei meinaa mitään. Ihan hyvä. Tää on nyt joku varmaan 6 NR:ään verrattavissa. Varmaan hyvinkin lähellä nyt Frovenan aeroportin kutossa tää töttörö, mutta näillä mennään. Joo. Uutta suolea. Oho, vähän on kakkasia. Onks täällä puhtaampaa tästä? Hetken ollut täällä pihalla, vaan tää pitänyt tehdä monta kuukautta, mutta ei saanut aikaiseksi. Oh, siitä. Molskis. Kattellaan.